Me ollaan nytten Helsingin Rautatien torilla ja täällä yleensä kokoonnutaan ennen kuin lähdetään minnekään. Nyt hyökätään kimppuun ja kysytään minne mennään ekaksi. Terve Mats. Moi! Täällä te yleensä aina kokoonnutte ennen kuin lähdette minnekään. Yleensä tässä jo tavataan ja sitten tästä ympäri kaupunkia. Minne me mennään nyt ensimmäiseksi? Eka me mennään nyt Laaksoon, eli lähinnä tuossa vanhan jäähallin vastapäätä se hiekkakenttä, niin siellä on vähän rakennettu systeemein. Ei muuta, kun te lähtee varmaan menee, me ollaan niin laiskoja, me otetaan auto ja nähdään sit varmaan siellä. Hyvä. Freeride on vähän kuin lumilautapuolella freeride, että sitä ei pysty oikein määriteltämään. Onko se lähinnä hauskanpitoa yhdessä, ehkä enemmän sellaista vauhdikasta, alaspäin viettävää meininkiä. Se Ride Free on kokoontunut ja ajanut Helsingistä vuodesta 1999, jos mä otan oikein. Ja yhdistys on perustettu vuonna 2000 on perustettu. Ja idean oli lähinnä silloin... Kävis mitäkään? Ai. Kunnon toimittaja. Oot sä kunnossa? Naksahti vähän. Meni vähän juppia. Noin, kato musta. Sä ihan kondiksessa? On ihan kondiksessa. Muistakaa lapset, ei kannata ikinä kaatua, jos ei sitä saa ikuistettua. Niin, ry perustettiin vuonna 2000 keväällä ideana saada tällainen enemmän juridinen henkilö siihen perustalle. Eli tässä tuli ideoita just järjestää vähän alennuksia kaupoissa ja painaa vähän teepaitaa ja tehdä kaikkea tällaista, mitä nyt tällaisen yhdistystoimintaan kuuluu. Niin. Pyöräilyyhdistyksiä tietenkin löytyy paljon ja maastopyöräyhdistyksiä löytyy paljon. Me keskitytään pelkästään freerideen, eli tällaisen hengailuun. Meillä on vähän kilpailutoimintaa, eli meillä on lisenssejä, eli muutama meidän poista käy alamäkikisoissa ajamassa, mutta se on enemmän sellaista huvikseen, se ei ole vakavaa. Et muita ainoastaan freerideen keskittyviä yhdistyksiä, niin mä en tiedä. Kyllä niitä varmaan muutama on. Kaikkihan me tullaan enemmän tai vähemmän niin kuin normaalista maastopyöräpuolesta, eli ihan tätä puunkiertoa, normaalia metsässä ajelua, mutta sitten se on niin kuin kehittynyt tälle puolelle. Mutta se ei tarkoita, että me vaan hyvittäisiin. Kyllähän me vieläkin metsässä ajetaan ja siinä on oma hohtonsa ajaa hyvillä poluilla. Montako tällaista erilaista mestaa löytyy Helsingin lähistöllä, minne voi mennä kokeilemaan? Aika vähän loppujen lopuksi. Niitä löytyy muutamia, löytyy tällaisia niin sanottuja dirttejä, jotka on tällaisia hyppypaikkoja, missä rakennettu hiekasta. Niitä löytyy muutamia ympäri Helsinkiä. Sitten löytyy muutamia paikkoja metsissä siellä täällä, mihin ehkä on rakennettu jotain. Mutta aika pitkälti silti hyppyjä ja tällaisia tehdään niin luonnon mukaan, mistä löytyy kallio tai jotain vastaavaa. Mitään isompaa ihmiset ei viitsi sillä tavalla rakentaakaan, siksi siinä on aina se ongelma, että se tuhotaan, kun lupia ei saa. Sä puhuit, että jotain kisoja järjestetään niin kuin freeridin puolella. Joo, jotain kisoja löytyy. Suomessa ei kai vielä mitään freeride-kisoja ollut. Nyt liikkuu huhua, että tulevana kesänä järjestettäisiin jotain ensimmäistä freeride-kisaa Suomeenkin. Sitä on ollut isossa maailmassa, Jenkkilässä ja Kanadassa. Sitä on vähän enemmänkin freeride-kisaa. Freeride-kisat itsessään on aika uusi systeemi. Et freeride nimenä on suhteellisen nuori.
Ja kisojakaan ei ollut kuin muutaman vuoden ehkä. Millaisia nämä kilpailut sitten tulee olemaan, tai millaisia ne on just jossain Jenkeissä? Ne on isoa vuorta, ja sitten tullaan alas, ja se, joka tulee hienoiten ja isoiten, niin se voittaa. Tuossa kun me äsken juteltiin, niin näytti vähän pahalta, kun miten yleensä tämmöisiä onnettomuuksia, ne on varmaan aika suuri osa tätä koko lajia. Se on sitä oppimisprosessia. Onnettomuuksia on yllättävän vähän. Että se on tietenkin, jos ylittää oman taitonsa, niin siinä on se vaara. Kyllä noita tapahtuu. Meille ei mitään tällä porukalla, tässä näitä lauantai-ajeluita ei ole tapahtunut mitään hirveän pahaa vielä, onneksi. Mä sain tässä alkupäivässä, kun me tavattiin tämmöisen T-paidan, ja tähän liittyy joku story. Tässä lukee Supporting Niki. Mikä tää juttu on? Se on yksi meidän yhdistyksen jäsenistä, nuorempi poika, joka viime kesällä Rovaniemen alamäkikisoissa kaatui aika pahasti ja sitten murtui selkänikama ja sitten siitä johtuen ei saatu hoidettua kuntoon, eli on nyt sitten halvaantunut vyötäröstä alaspäin. Ja tää on lähinnä meidän tällainen tukijuttu. Painettiin T-paitoja, myytiin niitä netin kautta ja kavereille ja äidille näin poispäin. Ja ollaan nostettu vähän pleikkariin ja vähän peliin ja pitää tukea sitä. Minkä ikäinen hän oli? 17. Freeride-pyörä nyt on vähän semmoinen järeempi normaali maastopyörään. Periaatteessa normaalissa maastopyöräthän on lähtenyt, että siinä vaiheessa kun porukka alkoi ajaa alamäkiajoa Jenkeissä, niin siinä vaiheessa haluttiin joustoa pyörään, niin siitä se on lähtenyt. Nykyään sitten alamäkiajossa käytetään oikeastaan vähän kevyempiä pyöriä kuin freeridessa. Että freeridessa kun vedetään 10-metrisiä pudotuksia, niin siinä täytyy vähän olla enemmän kestävyyttä, että siinä ei enää painossa niin paljon säästellä. No yleensä näissä nyt on joustoa 10-20 senttiä edessä ja takana ja yleensä on levyjarrut ja osat nyt on yleensä aika järeitä kaikin puolin. Että. Paljon tuommoinen painaa? No parikymmentä kiloa yleensä, että semmoista 17 reiluun 20 kiloa. Riippuu vähän miten se niitä haluaa rakentaa. Kaikki rakentaa itsellensä omanlaisen pyörän, että periaatteessa näitä ei valmiina saa ollenkaan, että runko täytyy ostaa erikseen ja sitten ostaa etuhaarukka erikseen ja renkaat ja vanteet ja jarrut ja kaikki ostetaan erikseen. Tää selittää, minkä takia kaikki pyörät on ihan erinäköisiä. No freeride-pyörä voisi aika halvimmillaan saada jollain, sanotaan jostain 2000 eurosta ylöspäin, jos haluaa ostaa käytettyä osaa. Että, no, tähän nyt on mennyt kokonaisuudessaan liikaa, mutta 7000 eurosta on mulla vakuutettu tällä hetkellä. Osa porukasta tykkää ajalla hieman kevyemmällä ja pyörällä on parempi hyppiä just niinku tällaista ja sitten niinku just dirtillä käydä hyppimässä, eli missä on vaan niinku hyppyreitä peräjälkeen, missä voi vetää sitten trikkiä ilmassa, niin siihen porukka käyttää pääsääntöisesti niin jäykkäperäistä pyörää, että siinä on pelkästään edessä jousitus. Sekin nyt on siinä 10 sentistä reilu 10 senttiä jousitusta edessä ja takana ei joustusta ollenkaan, niin siellä saa helpommin vauhtia siitä nokalta, kun hyppää ilmaa. Ja sitä on tietenkin vähän kevyempiä ja sitä on helpommin pyöritellä ilmassa sitä pyörää. Nämäkin on myös tällaisia ehkä vähän niin kuin ylirakennettuja tavallaan, että nämä kestää sitten hyvin, että täällä on vahvikkeita löytyy kaikkialta, että noi saumat ja noi putkien liitokset ei sitten repee kesken alastumaan. Eli vähän niin kuin eri tarkoituksia erilaiset pyörät, oman maun mukaan. Niin. Et se on, että kaikki on vaan rakennettu silleen kestävää, mutta aina erityyppinen pyörä on parhaiten sopii eri tarkoitukseen. Et kyllä niitä voi käyttää sitten vähän kaikkeen, mutta se mukavuus siinä tietenkin kärsii, että jos jäykkäperäisellä alkaa hyppäämään jonnekin möykköiseen rinteeseen korkealta, niin sen mukaan niitä vähän käyttää. Miten paljon tähän tarvii suojia? No suojat, niitä nyt tarvii enemmän ja vähemmän. Sekin on vähän makukysymys, että miten nyt haluaa käyttää suojaa. Mulla on tällä hetkellä rintapanssari päällä ja mulla on polvisuojat ja sitten tietenkin kypärä. Kypärä nyt on, voitko käyttää haavakypärää ja sitten taas osa käyttää ihan periaatteessa, mullakin toi kypärä on melkein kuin crossipyöräkypärä. Että se vaan omaan turvallisuuteen, se nyt ei ole suuri raha kuitenkaan siitä, vaikka niihin saa aika paljon rahaa menemään. Että. Mikä on North Shore? Se on sellaista niinku puusta tehtyä tavallaan tikapuiden omaista, mitä pistetään esimerkiksi joidenkin
vähän kallion väliin, jos siinä on joku rotko välissä tai semmoinen pieni monttu välissä, niin että niitä pitkin pystyy ajamaan. Että se on taas niin kuin Kanadasta lähtenyt. Sen takia se on North Shore-nimityskin tulee sieltä, että se on niin kuin Pohjoisrantaan. Ne on siellä alkanut, koska siellä on jyrkkiä ja ne on pääsääntöisesti märkiä ne kaikki meettä, niin siellä on kallio ja sitten siellä on mutaa ja ne on kaikki liukasta. Niin sen takia ne on alkanut rakentamaan niitä puihin. Eli ne on niin kuin korkeimmillaan jossain 5 metrissä menee siellä puiden välissä ja ne on kapeimmillaan 10 senttiä leveitä, mitä ne ajelee siellä. Mitäs täältä löytyy? Jaa, rakennustarpeet. Mitäs te olette rakentamassa? Tuohon meinattiin tommonen, täällä mikä rakentaakin on tommonen hyppyri ihan tuosta yli. Miettiin nää levyt pistää tuohon rappuun alapäähän, joka tää tuolta rappusesta. Millaista hyppyriä tässä ollaan rakentamassa? No, tästä olisi tarkoitus niinku tuolta tulla ja sitten tonne mennä. Aha, eli ja prosentti onnistumiseen on ihan niinku 100. No se on 50-50, et niinku aina, että joko onnistuu tästä. Miltä mikä vaikutti hyppyri? No se oli vähän helpompi, mitä me luultiin kyllä. Tuli vähän enemmän heittoa, mitä me kaavailtiin. Mut nyt tosta voi vetää ihan niinku kunnolla. Joo, nyt on eka kertaa aina se, että täytyy arpoa, että meneekö se yli vai ei. Toi menee aika helposti. Tuli mieleen tässä aikaisemmin, että onks eri renkaita talveen varten ja kesää vai pysyykö samalla koko ajan? On, nappularenkaat on. Nastarenkaat talvelle. Eli ei kaikilla oo. Joillakin on, joillakin ei. Toi näyttää niin sillä, että se just pääsee. Siinä se just onkin silleen pinnistystä. Meneekö vai eikö mene? Miten paljon ihmiset reagoi siihen, että tuutte pyörii tämmöisillä mestoilla? Yleensä ne on hämmästyneitä. On se silti uusi näky tällainen. Hirveä kööri poikii isoilla pyörillä ja joku hyppii ja silleen kerävää huomiota, että lähinnä ihmetystä. Tietenkin välillä paheksuntaa, mutta se nyt kai on aina, kun on ympäristössä, missä on paljon ihmisiä, niin kaikki ei tykkää. Vanhat mummot tulee keppien kanssa heiluun. Joo, ei niin vanhat mummotkaan, mutta se on tietenkin silleen, että varmaan vähän omaakin syytä, että kun on enemmän ihmisiä mukana, niin sitten on ehkä vähän tiellä ja niin poispäin, että pyritään siihen, että katsotaan vähän, että kulkuväylät pysyy vapaina ja meillä on aina tsekkajat ulkona, että huudetaan tulee merkkiä, kun joku tulee jostain, että ei tapahdu mitään sivullisille sun muuta. Että. Tulee! Loppuuko kunto? No vähän tässä alkaa. Ei tää kuntoiluharrastus ole.
Mitäs rakennusmestari sanoo tästä sillasta? No tää nyt on ihan päähänpisto lähinnä. Taittiin vaan tekee kaverin kanssa. Täällä ei nyt ollut mitään lähinnä. Tämmösiä siltoja ennen Helsingissä. Häntä Nordsoren meininkiä Kanadasta. Siellä on jätkät rakentanut niinku monta vuotta tämmösiä siltoja. Tämmösiä siltoja just. Ne on paljon kapeampia ja yhden toinen lankun pätkä ja sit siellä kiikkuu ja sit menee semmosia just se vuoristoratatyyliin semmosia. Mun nyt itse asiassa sitten ne just joku Jenkkien hallitus tai Kanada, mikä nyt oli, niin purki ne kaikki set, niin hajotti ne kaikki systeemit. Eikö se ollut niin kyllä? Siellä vissiin varmasti Jenkkien puolella, kun valtio otti ne pois, että osavaltio purki nämä kaikki puusiltasysteemit, sen takia ne oli vaarallisia harrastajia loukkaantuisia. No tosta sit vaan vetää ja vähän kun lipsuu ja on jäätä, niin lentää alas. Yksi kaveri putosi tossa itse asiassa. Se oli pyörän kaatos päällä, tossa missä toi kallio alkaa. Joo. Ja sit se astui tuohon ihan lankun päähän ja sit se lankku lähti irti ja sitten ne senälleen tohon. Mutta ei kukaan mun tietääkseni pudonnut tästä muuta. Ei sielläkään mitään käynyt. Huiviltaan nyt kadelluva. Det här är min. Nyt me saavuttiin tänne Maunulaan ja ollaan jossain tämän metsän syvyyksissä. Millainen paikka tää on? Tää on tämmönen mukava droppipaikka kautta käppipaikka. Tässä on näitä mukavia tikapuita ja täytyisi tonne alastuloon hypätä ton tasanteen yli. Okei, selvä. Kuka tän on rakentanut? Syyllinen. Tää on semmonen uhanalainen puulaji, joka täällä kasvaa niin kuin ainoastaan Maunulassa. Aha, okei. Naukutaan tikapyörät. Naukutaan. Eli 3 erilaista jonkinlaista droppia. Pienin on jotain vajaa 3 metriä ja seuraava jotain vähän päälle 3 metriä. Ja tuon isoimman koostin ei ole päästy oikein niin kuin vielä yksimielisyyteen. Et se on varmaan jotain siellä 5,5 metrin paikkeille me saatiin siihen korkeutta. Ja mitäköhän tuossa olisi pituutta? Paljon siinä on, jos 7,5 metriä tuossa niin tasasta ja sen yli pitäisi päästä alastulossa. Ootko vetänyt tästä ennen? Ei. Eka kerta? Eka kerta. No hyvä. Aina se on jossain vaiheessa eka kerta. Mitä sä mietit siinä? Sun kesti vähän aikaa ennen kuin sä uskasit tulla tosta. Mitä sun päässä liikkui siinä vaiheessa? No mä vaan halusin olla varma, että pääsen tuon tasanteen yli. Koska sitä turvallisempaa tulla pitkäksi kuin jättää vajaaksi. Sen oli lähinnä murhe vaan siihen. No, mikä fiilis nyt? Kieltämättä varmaan hetki. No seuraavalla kerralla vähän paremmin. Jos nyt jollekin on tullut fiilis tämän ohjelman aikana silleen, että haluaisi tulla teidän kanssa tänne kokeilemaan ja pyöräilemään, niin mitä se on mahdollista? No helpoiten sillä tavalla, että tulee lauantaina kello 12 tuohon Rautatietorille. Siitä me lähdetään aina Aleksis Kidonpatsaan vierestä ja sitten taas muuten haluaa tulla tai niinku seurata meininkiä, niin nettisivujen kautta löytää tietoa sitten.